Moi, tässä on Spede. Ja nytten I'm a ninja! Elikkä nyt on mod review. Oh, mä unohdin laittaa tosta pikku hetki. No ja missä täällä on? Tossa. Noin. Laitetaan jumpit tänne näin. Elikkä mod review. Ja nytten on olemassa, tai nytten modi, minkä minä vedän, on, niin kuin varmaan huomatte, is ninja! Elikkä ninja mod, ja tämmönen mukava, että tässä on vähän asetta tälleen. Nytten näihin crafting recipeisiin. Elikkä iron rod. Täällä on 3 iron ingotti, leikinsi. Iron ingotti tälleen niinku shaibasti pystyy. Hienosti. Sitten tulee katana. Katana on yhtä vahva kuin iron swordi, mutta 600 niitä tää käyttökertaa. Sitten tässä on dagger, eli se on yhtä vahva kuin stone swordi, ja sillä on 300 kertaa. Eli täällähän sä voit mätkiä ihan saakelisti. Pum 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 pum. Sitten poisonia. Tähän tälleen hienosti. Mä näytän muuten. Niin, takkera. Yksikertaisesti. Satana jumpit. Mä laitan nyt teet hiljaiselle. Noin. Joo. Joo, tässä oli takatana. Rodi, iron ingotti ja stick. Poisoni. Sieniä tavallisia. Niin sieni tohon noin ja spideraita, niin tulee 4 poisoni yhdestä, tolleen tekee. Sitten tekee poison duckerin. Se on sama kuin ducker, mutta se vastustaja saa sit sit poisonin. Sillään hienosti. Sitten bottle of poison, niin se on taas ole heal generation. Katsotaanpas, muuten mä en oo ihan sata varma tästä. Joo, antaa. Mä en oo siis siitä testannut näistä silleen hienosti. No ja sitten on black fabric. Sitä käytetään tekee näitä hienoja ninja armoreita. Elikkä stringia, letteriä ja inksäkki tohon alla. Sitten niinku sä vaan craftaat nää niinku sä kaiken muu otetaan toi pustosta noin. Niinku kaiken muunkin tavalliset armorit, letter armorit, niin tekee noilla sen. Sitten dark steeli. Niillä saa tehty dark aseita. Tänne on darkkoita, näin dark duckerkoita. Niin iron ingotti kulmiin. Sitten keskelle kolli ja muulle sitten näitä dark fabrikkejä. Sitten no, dark steelistä dark steel rodi. Jota sitten tarvitaan tekemään dark katanaan. Ja dark katana oli sama vahvuinen kuin Diamond Swordi, mutta sillä on 1000 käyttöä. Et sillä saavat mätki vastustajia niin saatanasti. Okei, sit tulee shurikenit. Ja tämmösiä mukavia heittotähtiä. Niillä on 2,5 helttaa. Heltti ottaa pois yhdestä. Sitten tässä tulee kanuit. Elikkä heittovetsiin on 2,5. Tää hartti poistaa ja sitten next version improve. Sitten tulee siihen seuraavassa versiossa tulee tämmönen improvisoitu damage. Ja sitten tässä olisi juicy resepti. Mut se on vaan niinku sille kala. Sä vaan laitat kala ihan mihin tahansa. Niinku missä on kala? Tuossa on kala. Sä vaan otat tosta ton kala. Noin, sit tulee juicy. Mä en tän saa varmaan pelkästään TMillä. Tänään shaibat tonne roskiin. Noin. Sitten. Tämmönen. Sitten. Otetaan ääntä. Vähän ja nyt tapetaan. Elikkä ensimmäinen zombi tuli shurikeneellä. Sitten lähtee tolleen. Sä pystyt heittämään nyt jopa näin lujaa. Sitten tämmösiä. Okei.
Joo, se tekee se 2,5 damage itse myös. Se pystyykö me lyömään täällä. Hito derppi, mä oon tehnyt tätä. Oikeesti. Tää on niinku Diamond Swordi. Tässä on paljon käyttöä. Sitten tuli tän, niin tää oli... Eiks tää ollut Iron Swordi? Joo, sama kuin Iron Swordi. Sitten tulee poi... Otetaan aika tavallinen Dagger. Toinen Stone Swordi ja sitten ehkä mahtavaa se. Poison. Niin sitten. Löytyis, pystyis lammasta pois ottaa. Joo, lammas on poison, joo. Käsille tulee poison. Joo no. Zombit on vähän huonoa tähän, ne ei saa poisoni, niin, mutta... Tästä kuuluukin jo vähän se. Tää ei kuulu yli ikinä. Sitten tuolla on tuo yksi mulkvisti. Täällä näin, mitä mä en saanut tapettua. Koska loppu ne. Mut joo, elikkä... Tämä oli Samurai Mod. Ei kun Ninja Mod V12. Joo. Lataamiseen tarvitset Fine Mod Loaderin, et mitään muuta. Ei kun, ei V12, vaan V1.2. Kyllä. Vai... Mikä tässä on? Vai Udjat 74. Semmonen. Voi saakeli. Mutta mod-reviewet pitäisikö tulla lisää. Toivottavasti piditte. Tykätkää. Kommentoikaa. Ja lisätkää suosikkeihin. Ja jos ette pitänyt, niin dislikeatkaa vaan. Olkaa ihan rehellisiä. Mä olen jo iso poika, niin mä kestän pienet dislikeaukset. Mutta älkää sit laittako mitään saakeli dislike-kasvuttiin tähän näin. Jos laitatte, you are so dead, supers. Mut joo, se on moro.